Joo, oikein hyvää loppuaamupäivää. Olen siis Kimmo Jokinen Jyväskylän yliopiston perhetutkimuskeskuksesta. Ja mä jatkan suoraan edellisten puhujien PISA- ja kouluasioista, mutta yritän kytkeä niitä vähän laajempiin yhteyksiin. Pohdin, mistä voisi olla kysymys perheiden tasolla ja ehkä vähän laajemminkin yhteiskunnan tasolla, kun nämä PISA-tutkimuksetkin näyttäisi nyt antavan jonkinlaista huolenaihetta. Eli kuten olette kuulleetkin, niin oppilaan sosiaalinen tausta näyttäisi vaikuttavan aiempaa enemmän oppilaiden koulumenestymiseen. Ja tämä on uusi ilmiö Suomessa. Tietenkin ainahan oppilaat on ollut pikkusen eriarvoisessa asemassa koulun suhteen, mutta näyttää siltä, että varsinkin 2000-luvulla niin tämä kotitaustan merkitys on alkanut kasvaa. Ja sitä mä tulen tässä jonkin verran käsittelemään. Samoin alueelliset erot on kasvanut ja sitten se yksityiskohta, että nimenomaan pojat näyttäisi olevan se ryhmä, joka sieltä kaikkein helpoimmin putoo. Eli tietenkin tytöillä on omat ongelmansa koulussa, mutta mä olen keskittynyt tässä poikin lähinnä esimerkin omaisesti. Eli nyky-Suomessa nimenomaan poikien ja nuorten miesten syrjäytyminen, koulun jättäminen peruskouluun ja sen jälkeen jääminen työmarkkinoiden ja koulutuksen ulkopuolelle on ongelma, johon kannattaa kyllä kiinnittää huomiota. Nuorisotutkimusverkosto, kun on tutkinut näitä nuorten tulevaisuusnäkymiä ja muuta, niin selvitti sen, että niistä tämän päivän 29-vuotiaista nuorista aikuisista, jotka lopetti koulunsa peruskouluun vajaa 15 vuotta sitten, niin yli 40% on tällä hetkellä työttömiä. Eli myös ne nuoret, jotka tänä vuonna lopettavat peruskoulun, eivätkä jatka koulutuksesta siitä eteenpäin, niin vaarana on, että lähes joka toinen heistä on työtön, sitten kun he ovat 29-vuotiaita. Eli tämä on aika iso yhteiskunnallinen ongelma. Ja Etlan selvitysten mukaan Suomessa on 80 000 sellaista työikäistä miestä tällä hetkellä, jotka on kaikkien koulutusjärjestelmien ja työmarkkinoiden ulkopuolella. Ja osa myös yhteiskunnan tukimuotojen ulkopuolella. Et asioihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ja mä pohdin siis tässä lähinnä taustoja nimenomaan perheen kannalta ja myös isompien yhteiskunnallisten prosessien vaikutusta. Perhehän on sellainen sosiaalinen instituutio, joka ylläpitää ja tuottaa eriarvoisuutta, muun muassa juuri lasten koulusuhteissa. Eli jos meillä koulussa alkaa olla ryhmiä, jotka eivät hyödynnä tätä koulutusväylää tai jotka eivät oikein kykene kommunikoimaan koulun kanssa, niin varmasti yksi hyvin ratkaiseva merkitys tässä on perheellä. Ja tutkimukset osoittavat sen ihan selvästi, että vanhempien koulutustaso, sosiaaliluokka, varallisuus ja vanhempien erilaiset pääomat, sosiaaliset, kulttuuriset ja taloudelliset pääomat, niin vaikuttavat nuorten kouluvalintoihin. Ennen vanhaan, että otettiinko tasokursseja, nyt mennäänkö painotettuun opetukseen, lähdetäänkö peruskoulun jälkeen lukioon, lukiosta yliopistoon ja niin edelleen. Ne on suoraan yhteydessä vanhempien koulutukseen. Esimerkiksi äidin koulutusta käytetään hirveän paljon näissä tutkimuksissa mittarina ja se yhteys on ihan suora. Eli kun puhutaan oppilaiden koulumenestyksestä tai siitä, että he eivät menesty koulussa, niin kodin kulttuuriset resurssit ja vanhempien tiedolliset valmiudet ja ennen kaikkea tämä kodin ja koulun kielikoodien yhtenevyys on hirveän tärkeä. Ja nyt kun näitä eroja on alkanut syntyä, niin se saattaa liittyä siihen, että tällainen suomalainen yhtenäiskulttuuri ja myös meidän tällainen niin kuin universaalin yhtenäisen hyvinvoinnin rakentaminen on jollakin lailla uhattuna. Ja meille on alkanut tulla jonkinlaisia murtumia tähän yhtenäiskulttuuriin ja kodin ja koulun kielikoodien yhtenevyys on alkanut rapautua niin, että meillä on enemmän perheitä, joiden kielikoodit eivät enää vastaa koulun kielikoodeja. Eli koulu ikään kuin irtaantuu sellaisista perheistä, joilla on vähän taloudellisia, kulttuurisia ja sosiaalisia pääomia.
Kun kodilla on tarjota näitä pääomia, siis koulutettujen vanhempien, taloudellisesti menestyvät perheet, niin se näkyy oikeastaan melkein kaikissa, mikä liittyy lapsiin ja nuoriin. Tällaisten perheiden lapset harrastaa enemmän, he lukee enemmän, perheessä luetaan enemmän, siellä on enemmän kirjoja, siellä harrastetaan enemmän korkeakulttuuria. Ja on tutkittu myös, että tällaisten perheiden lapset käyttää mediaa huomattavasti enemmän myös tiedon keräämisessä, vierailee enemmän erilaisten kansalaisjärjestöjen nettisivulla ja muutenkin myös itse työstää erilaista materiaalia median kautta. Ja sitten vähemmän koulutettujen vanhempien ja niukkojen pääomien perheiden lapset, niin heidän mediakäyttönsä on enemmän viihdeorientoitunutta. Tämä tietenkin myös on kiinnostava tulos, jos mietitään tätä digiloikkaa, että se todellakin voi kohdella taas hyvin eriarvoistavasti näitä eri oppilasryhmiä, että se ei välttämättä ratkaise asioita ainakaan pelkästään. Ja nyt on siis jotain sellaista Suomessakin tapahtunut, että nämä kielikoodit eivät enää ole yhtenevät tai jonkinlaista eriarvoistumista koulussakin on tapahtunut ja se voidaan todennäköisesti osittain jäljittää perheisiin. THL on jo pitkään hyvin vahvasti korostanut sitä, että lapsiköyhyys Suomessa on 2-3-kertaistunut 90-luvun laman jälkeen. Eli sellaisen, ja tällä hetkellä niin noin 130 000 lasta asuu köyhiksi luokitelluissa perheissä. Tämä määrä oli 50 000 reilu 20 vuotta sitten. Eli tämä kehityskulku on Suomessa päästetty tapahtumaan. Tämähän on poliittisesti hyväksytty. Rakenteellinen ongelma, josta kaikki tietenkin toteaa, että ikävä juttu, mutta jolle ei ole tehty 20 vuoteen mitään. Saas nähdä, kuinka nopeasti aletaan tehdä. Ja tässä syyllisiä ovat nimenomaan 90-luvun laman aikoihin tehdyt perhetukien leikkaukset ja sitten tietenkin lisääntynyt työttömyys. Vähän koulutetut vanhemmat on helpommin joutuu työttömiksi. Ja sitten ylipäätänsä vanhempien alhainen koulutus. Toisaalta UNICEF näissä rikkaiden maiden lasten hyvinvointia käsittelevissä vertailevissa tutkimuksissa korostaa, että Suomessa on maailman vähiten köyhissä perheissä asuvia lapsia. Mutta se johtuu siitä, että he käyttävät eri kriteeriä. Heillä se on 50% mediaaniperheen tuloista per perheenjäsen. THL se on 60%. Mutta on sinänsä lohdullinen tieto, että tähän kertoo siitä, että Suomessa köyhiksi luokitellut perheet on vain niukin naukin siellä köyhyysrajan alla. Eli meillä ei ole tämmöisiä superköyhiä perheitä kovin paljon. Eli tämä tilanne olisi kyllä aika helposti myös korjattavissa tulonsiirroilla ja työllisyyttä lisäämällä. Eli tämä on aika pienestä kiinni, mutta että joka tapauksessa nyt me ollaan päästy tilanteeseen, jossa näiden köyhien perheiden ja myös lapsien, jotka asuvat köyhissä perheissä, lukumäärä on kasvanut. Ja vaikka tilanne ei ole siis vielä paha, niin kehityssuunta on huono. Ja taloudellinen niukkuus on tietenkin yhdistyy sosiaalisen ja kulttuurisen pääoman niukkuuteen. Eli näillä lapsilla on tutkitusti suppeammat sosiaaliset verkostot. Nykykoulu suosii kuitenkin myös oppilaita, jotka on sosiaalisia, joilla on rikkaat sosiaaliset maailmat. He osallistuvat vähän. Koulussa korostetaan lasten aktiivisuutta, osallistumista, harrastuksia, toimintaa. Siellä sun täällä. Näillä lapsilla on siis vähemmän harrastuksia kuin muilla. He tekevät alempia kouluvalintoja kuin muut. Esimerkiksi lopettavat helpommin koulun peruskouluun. Ja he ovat enemmän koulukielteisiä kuin esimerkiksi keskiluokan lapset. Ja heillä on vähäinen luottamus itseensä, kykyihinsä ja tulevaisuuteensa. Heillä on myös enemmän erilaisia kulttuurisairauksia, eli sairauksia, jotka on vaikea mitata, mutta jotka on tosia ja jotka varmasti näkyy koulutyöskentelyä haittaavina tekijöinä. Ja uusi ilmiö Suomessa on se, että nämä tällaiset julkisten palveluiden ja tulonsiirtojen varassa olevat elämäntavat on alkanut luonnollistua niin, että meillä on nyt jo ensimmäinen tällainen sukupolvi, jonka vanhemmatkin ovat käyttäytyneet näin. Eli tällöin koulutus ei välttämättä olekaan enää vaihtoehto. Sitä ei mielletä ratkaisuksi, vaan ratkaisuksi hyväksytään se, että ei tehdä mitään. Jättäydytään kotiin yhteiskunnan tukien varaan.
Ja tämähän oli Suomessa aika harvinainen ilmiö vielä 1900-luvulla. Mutta tällä hetkellä se on siis vahvasti yleistynyt ja meillä on näitä toisen sukupolven köyhiä. Eli tämä köyhyys on alkanut periytyä. Ja tällaiset nuoret jotka, ja lapset, jotka tulee näistä vähemmän resurssoidusta perheistä, niin heidän orientaationsa on varmasti huomattavasti käytännönläheisempi koulutyöskentelyä kohtaan kuin koulutettujen vanhempien perheistä tulevilla nuorilla. Ja sitä voi kysyä, että vastaako suomalainen tämmöinen universaalinen ja sivistystä painottava koulujärjestelmä tällaisten nuorten tarpeisiin. Siis käytännön läheisyyteen, ehkä jonkinlaiseen koulukielteisyyteen, kouluviihtymättömyyteen ja siihen, että yleissivistävää koulutusta ei oikein osata arvostaa tai sen kanssa ei oikein löydy luontevaa kommunikaatiosuhdetta. Ja tällaisilla lapsilla, jotka tulee näistä vähän resurssoidusta perheistä, niin saattaa olla enemmän vapausasteita kapinoida koulua vastaan tai lyödä koulutuslaimin. Että kotouta ei tule sitä tukea, että yritä nyt edes tai sun pitää olla koulussa, vaan helpommin hyväksytään, että so what, tee mitä haluat siellä, koska kotonakaan ei arvosteta tätä koulua. Ja Suomessa siis nimenomaan pieni poikien ryhmä on alkanut erottautua heikon koulumenestymisensä osalta. Vaikea sanoa, voidaanko heistä nyt puhua työväenluokan poikina vai ei, mutta käytänpä tässä nyt tätä sanaa. Ja matalan sosioekonomisen asemaperheiden poikien koulumenestys on siis erityisen heikko. Eli he ovat erityisen ongelmallisessa suhteessa tämän päivän Suomessa koulujärjestelmään. Ja nähtävästi tämä koulutusinstituutio Suomessa synnyttää tänä päivänä sellaisia sukupuolitettuja käytäntöjä, jotka selkeämmin sitten lisää näiden työväenluokkaisten poikien, ei niinkään tyttöjen syrjäytymistä. Totta kai tytöillä on ongelmansa myös, mutta mä nyt tässä on keskittynyt poikiin. Ja tämä voi johtua siitä, että tämmöinen työväenluokkainen maskuliinisuus, jos tätäkään termiä nyt on järkevä käyttää, niin se on yleensä aika tiukasti säädeltyä. Eli näiden poikien identiteetin liikkumavara on todennäköisesti kaikkein tiukin tai suppein. Se on paljon pienempi kuin työväenluokkaisella tytöllä tai keskiluokan ja yläluokan lapsilla. Ja tähän panssariin ei tämä nykyinen suomalainen koulujärjestelmä oikein pysty pureutumaan. Ja se todennäköisesti näkyy sitten kiihtyvänä syrjäytymisenä tai heikkona koulumenestymisenä. Eli vastaako meidän tämän päivän koulu sellaisten nuorten poikien tai ylipäätänsä nuorten tarpeeseen, jotka etsii käytännönläheisyyttä, joille se oppiminen ei ole matematiikkaa, kielitaitoa tai sivistystä tai teoreettista tietoa, vaan hyvin toiminnallista, käytännönläheistä, mutkatonta, jossa syy-seuraussuhteet ovat läheisesti kytköksissä toisiinsa. Lisäksi nämä arvostaa perinteisiä miesten töitä. No tälle asialle me ei voida mitään, että perinteiset miesten työt on häviämässä. Niitä me ei saada todennäköisesti tajottua takaisin millään. Nämä arvostaa lyhyttä suuntautumista ammattiin, että onko meidän koulujärjestelmä sittenkin näiden nuorten kannalta liian kauaksi tulevaisuuteen orientoituva. Että siellä ei ole tällaisia niin kuin nopeita, selkeitä reittejä maailmaan, joka jatkuu peruskoulun jälkeen. Eli luottamus tämmöistä suomalaista universalistista yleissivistävää koulutusta kohtaan, varsinkin tässä ryhmässä, on rapautunut. Ja mehän ollaan oltu hirveän ylpeitä tällaisesta yleissivistävästä koulusta, mitä peruskoulu on, varsinkin lukio on sitä, yliopistot on sitä. Meillä on mielettömästi siellä oppiaineita, jotka on yleissivistäviä, yhteiskuntatieteet, kasvatustieteet, humanistiset tieteet. Ja opiskelu on ilmaista, sitä voi tehdä lähes rajattomasti. Mutta sepä ei vastaakaan kaikkien kansankerrosten tai ryhmien etua. Brittitutkijat on miettinyt, mitä tällaisille pojille voi tehdä, jotka siis syrjäytyy. Et heillähän on paljon erilaisia polkuja, jotka periaatteessa voisi olla mahdollisia, mutta ongelma on se, että oikeastaan mikään näistä poluista ei näytä vetävän. Eli tietenkin perinteiset miesten työt imee vielä jonkin verran.
naisten alat, meillä on paljon hoivatöissä vajausta, palvelualalla työpaikkoja, mutta näiden poikien maskuliinisuus ei näytä taipuvan näille aloille. Sitten on tämmöinen popular boys, eli media, urheilukenttä, mutta se pystyy luomaan lähinnä erilaisia imaginaarisia kuvia siitä, mitä on olla nuori miesten päivän maailmassa. Työpaikkoja siellä ei kovin paljon ole. Koulutusväylää hyödyntää jotkut, mutta ei kovin monet. Ja yhä useampia sitten elämään vanhempiensa tai yhteiskunnan tuella tai sitten jopa kaikkien tukimuotojen, koulutusmarkkinoiden ja työmarkkinoiden ulkopuolella. No lopuksi muutama pohdinta siitä, että mitä pitäisi tehdä. Siis tämähän on vasta käänne, ei tilanne vielä ole kovin dramaattinen. Me ollaan aika hyvinvoiva yhteiskunta ja meillä on hyvä koulujärjestelmä, mutta tietenkin tämä käänne on jo signaali, jota voi käyttää sen pohjana, että mitä sitten voitaisiin tehdä. Nämä on tällaisia erilaisia ajatuksia, jotka on noussut eri keskusteluista. Tietenkin tämä eriarvoistumiskierteen katkaiseminen on aivan välttämätöntä. Ja kun mekin keskustellaan lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvoinnista ja lapesta ja sotusta ja, tai sotesta ja niin edelleen, niin tietenkin tällainen iso yhteiskunnallinen prosessi, joka Suomessa on menossa, eli tämä eriarvoistumisprosessi, niin se pitäisi katkaista. Ja tämähän on isompi poliittinen kysymys. Tässä ei ole kysymys pelkästään perhekeskustoimintamallin rakentamisesta tai muusta, vaan isosta yhteiskunnallisesta kehityskulusta, joka kyllä voidaan katkaista, jos siihen on halua. Mutta et sen eteen pitäisi tehdä enemmän töitä ja pitää suurempaa ääntä. No sitten Suomi on siinä mielessä tosiaan jännä maa, että meillä on erittäin sukupuolitetut työmarkkinat ja koulukin näyttäisi olevan hyvin sukupuolitettu. Tyttöjen ja poikien menestyserot on suuret. Että tämä on ehkä asia, johon voisi kanssa pyrkiä tekemään jotain, että miten saadaan tätä meidän sukupuolitettua jakoa vähäisemmäksi Suomessa. Sukupuolikysymys on kanssa aika vaikea, iso kysymys, mutta onko se esimerkiksi sitä, että miehiä pitäisi saada enemmän hoivatöihin, isät enemmän myös koteihin hoitaa lapsia, eli että mallit alkaisi tulla moninaisemmaksi. Ja pitkässä juoksussa meillä alkaisi olla tyttöjä ja poikia, jotka helpommin menevät myös miesten tai siis toista sukupuolta oleville aloille, ja näin löytävät ehkä enemmän mielekkyysmahdollisuuksia elämälleen. Sitten tässä varsinkin Lapen kohdalla niin panostaminen sivistyspalveluihin, koska kuntien tehtäviähän nyt karsitaan, niin nythän esimerkiksi koulutus on yksi tärkeimmistä kuntien tehtävistä jatkossa. Tärkeä tehtävä se on ollut enemmän ennenkin, mutta nyt se on entistä isompi osa niitä tehtäviä, joihin kuntatasolla voidaan vaikuttaa. Eli sivistyspalveluihin kannattaa keskittää nyt todella tarmokkaasti huomiota. Tietenkin, kuten edellisessäkin puheenvuorossa tuli esille, niin tällaiset niukkojen pääomien perheiden lapset hyötyy myös päiväkodista. Subjektiivinen päivähoito-oikeus voisi olla hyvinkin järkevä tässä tilanteessa. Ja se, että mahdollisimman monet näistä heikosti resurssoitujen perheiden lapsista voisivat käydä päiväkodissa. Ei välttämättä yksi vuoteasta asti, mutta ainakin pari vuotta ennen esiopetuskautta. Ja tietenkin satsaaminen kouluihin. Ja sitten sen miettiminen, että miten me voitaisiin koulussa tunnistaa ja tunnustaa näiden poikien ja miksei tyttöjenkin osaaminen, jotka syrjäytyy koulusta ja lähtee sieltä koulusta sitten jonnekin, jota me ei ihan tarkkaan tiedä minne. Eli kyllähän nämäkin jotain osaa. Mutta mitä ne osaa? Miten tätä osaamista voitaisiin hyödyntää? Miksi se osaaminen ei näy koulussa? Miksi koulu ei kommunikoi tällaisen osaamisen kanssa? Ja tästä tullaan sitten siihen, että voisi miettiä, että millainen oppimiskäsitys meillä tämän päivän peruskoulussa ja suomalaisessa kulttuurissa on. Mitä me nuorille opetetaan? Mitä me pidetään opittuna asiana tai tietona ja niin edelleen, että tarvittaisiko me vähän kokonaisvaltaisempi oppimiskäsitys? Tarvitaanko me muutoksia koulupäivän rakenteeseen? Vai onko se niin, että siellä on tiettyjä lukuaineita ja oppitunnit on pedagogisesti hyvin hoidettuja ja tietyt oppilaat oppii, ja se on sitten siinä? Vai voisiko koulupäivään tuoda jotain muutakin toimintoja kuin lukuaineet? Rytmittää sitä jotenkin muuten.
nythän sinne tuodaan painotettua opetusta ja kaikkea muuta, jotka luo taas lisää eroja. Mutta tämmöinen moninaisuus ei välttämättä sitten erottele, vaan mieluumminkin tarjoaa eri mahdollisuuksia eri ryhmille. Ja sitten tietenkin niin voi miettiä, että onko koulu enää nyky-Suomessa joka paikassa sellainen instituutio, että sen on oltava sama. Että se, mikä toimii Helsingissä tai Jyväskylässä, niin toimiiko se Kuhmossa tai Nurmeksessa tai Lieksassa tai jossain. Että voisiko alkaa myös tähän meidän yhtenäiseen koulujärjestelmään tehdä joustoja myös alueellisesti, koska näyttää siltä, että eri osissa Suomea koulumenestys vaihtelee ja nämä syrjäytymisprosessit voi olla myös hyvin erilaisia. Eli kun ajatellaan LAPEa, niin mun mielestä niin siihen pitäisi kytkeä paremmin tämä koulu ja myös hyvinvoinnin tarkastelu koulun kautta ja unohtamatta tietenkään näitä isoja vakavia yhteiskunnallisia kehityskulkuja. Kiitos. Kiitos, Kimmo. Meillä on aikaa yksi kysymys, kommentti. Jos vielä on tuolla ihan takarivissä. Aila-Marjamaa Mikkelistä. Kysyisin sekä oikeastaan kaikilta neljältä edelliseltä puhujalta, miten te näette, vastaako meidän uusi opetussuunnitelma näihin haasteisiin? Näistä asioista siellä kyllä puhutaan, mutta miten näette, mihin asioihin uudessa opetussuunnitelmassa meidän pitää käytännön tasolla kiinnittää huomiota, jotta näihin haasteisiin pystytään vastaamaan? Mä uskon, että Jouni Välijärvi on paras mies vastaamaan tähän kysymykseen. Ja kysyttää, uskommeko, niin siihen voi varmaan jokainen, mutta kyllä kysymys on paljon juuri tästä, että miten tämä sana muuttuu lihaksi. Ja siinä mielessä mä olen, vaikka olin itse mukana, niin aika kriittinen sen suhteen, että me kirjoitettiin sanaa tavattoman paljon ja ehkä toistettiin itsemme. Ja se, mikä minusta nyt pitäisi tehdä, että rohkaistaan kouluja ja paikallisia järjestäjiä poimimaan sieltä heille tärkeitä asioita, kontekstualisoimaan, tekemään joissakin asioissa niin kuin hyppyjä. Minusta siitä on hyviä merkkejä tällä hetkellä, että se on herättänyt selvästi innostusta ja motivaatiota. Mutta nyt pitää varoa sitä, että ei tukehduta siihen uudistamistyöhön, vaan keskitytään tiettyihin asioihin, jotka koetaan tärkeitä. Jos saadaan yksi asia onnistumaan, niin todennäköisyys, että muutkin asiat menee eteenpäin, niin silloin kasvaa. Ja tämä on ehkä meidän yhteiskunnassa muutenkin, jos seuraa tätä sote-keskustelua ja muuta, että kun yritetään todella isoja asioita, niin siinä on aina se vaara, että me tukehdutaan ja silloin ne pienetkin asiat jää eteenpäin menemättä. Mutta itse asiassa mä olen paljon positiivisempi tällä hetkellä kuin vielä vuosi sitten tämä opetussuunnitelman suhteen. Joo, no mä ryöstin Mikolta tämän mikin, kun mulla tuli semmoinen hyvä idea tästä mieleen, kun puhuttiin tästä koulusta ja sitten toisaalta niin kuin sote-keskustelussa puhutaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, niin jotenkin minusta tuntuu, että meidän LAPE-ihmisten pitäisi saada nämä kaksi asiaa kohtaamaan, että se kunnan tärkein hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen lasten kannalta, se on se, mitä koulussa tehdään ja mitä päivähoidossa tehdään. Se on se koko juttu, että ei se ole mikään joku erillis pikkusiivu jossain kunnanjohtajan alaisuudessa, vaan se on just tämä, mistä me ollaan nyt aamupäivänä puhuttu. Joo, kiitos. Nyt meidän aikataulu, jos on lyhyt, pieni. Se voi olla kysymys itsensä koko päivälle. Olen Eva Biodi, olen kansanedustaja ja ajattelen, että politiikan keskustelu on aika kaukana tästä. Mä en tiedä, tutustuitteko te vaalikoneisiin, niin ainoa kysymys, joka koski koulua, oli se, että pitäisikö kuria jotenkin, kurilla ratkaistaan koulun ongelmat. Suunnilleen se meni jotenkin näin. Se oli aika mielenkiintoinen kysymys. Ja toinen kysymys, mikä eduskunnassa ihmisiä keskusteluttaa, että pitäisikö ne lapset, jotka kiusaa, aina heittää ulos koulusta. Nämä on ne ratkaisumallit, jotka poliitikkojen kesken keskustellaan. Ja mielestäni se olisi hyvä kuulla vähän asiantuntijoiden reaktioita tällaiseen aika trumppilaiseen tapaan käsitellä kasvatusta ja oppimista ja yhtenäisyyttä.
Kiitos. Tämä oli hyvä muistutus maailmojen erilaisuudesta, että miten eri näkökulmista samoja asioita voidaan katsoa. Mutta nyt varmaan kohta kuulemme niin äänekästä vatsojen murinaa, että siirrymme kohta lounalle. Mutta ennen sitä sanon tämmöisen pienen tiedotuksen, jonka Maria-Kaisa tässä antoi, että nyt kun meillä paljon tapahtuu, niin eduskunnan kansalaisinfossa on tänään avoin keskustelu neuvoloiden tulevaisuudesta, neuvolajärjestelmän paikasta. Kello 16.30, se on siis avoin tilaisuus, sen järjestää keskustan kansanedustaja Pekka Puska. Eli jos haluatte tähän keskusteluun, pikkuparlamentin siis siellä kansalaisinfossa, 16.30. Mutta nyt lounaalle ja jatkamme kello 12. Kiitos.